No niin, morjesta Brysselistä. Brysselissä olen nyt Grand Place-nimisellä aukiolla. Varmasti monelle täällä käyneelle tuttu paikka. Veikkaisin, että niinku turistin näkökulmasta ehkä niinku aika semmonen kysytty paikka. Sen verran otin selvää, että vaikka rakennukset näyttääkin tämmösiltä suht vanhoilta, niin sehän ei sinänsä pidä paikkaansa. Eli ranskalaisethan on pommittanut tämän 1800, nyt en muista kyllä ihan tarkkaan, pahoittelut siitä, mutta 1800-luvun loppupuolella muistaakseni aika lailla maan tasalle, jonka jälkeen näitä on sitten restauroitu näitä rakennuksia, ja jos ymmärsin oikein, niin näistä on aika lailla kaikki lukuun ottamatta juuri nyt kuvassa näkyvää rakennusta niin mennyt aika lailla tuusan nuuskaksi. Ja näin ollen niin jonkinnäköinen vitsi lienee se, vaikka nyt ei ehkä vitsistä voikaan puhua, mutta niin kuin ranskalaisilla ja belgialaisilla on näiden historiallisten tapahtumien myötä niin sitten ehkä semmonen jonkinnäköinen vihanrakkaussuhde toisiinsa näin. Tiedä häntä. Täällä on vaikka minkä näköistä menopeliä. Ehkä mielenkiintoisin tässä aukiolla on, tässä pyörii kaksi tämmöstä vanhan hevoskärryn näköistä ajoneuvoa, jotka on mitä ilmeisimmin sähköistetty, koska ei ole minkäännäköisiä pakoputkia eikä mitään muutakaan ja menevät ihan äänettömästi. Mielenkiintoinen laitos. Ja tosiaan niin 70 € puolen tunnin ajelusta velottavat. Ja siinä sitten kuski samalla kertoo kaupungin nähtävyyksistä ja historiasta. Mielenkiintoisen näköinen laite. Näyttää, että ei ole kyllä hirmu kauaa ollut käytössä. Ainakaan tämä yksilö näyttää niin virheettömältä. Se mikä myös on täällä Belgiassa kulttuurillisesti eikä semmonen mielenkiintoinen seikka, että jututin yhtä paikallista ja eilen ravintolassa syödessä niin se sanoo, että olutkulttuuri on semmonen. Eli belgialaiset rakastaa erilaisia oluita. Ja merkkejähän on satoja, joista sitten turisteille juotetaan ne niin sanotusti paskimmat versiot, eli leffestä ja näistä muista hevosen pissoista lähtien, niin niillä tehdään kuulemma se tuotto ja sitten näillä erikoisoluilla, niin paikalliset sitten tietää, että mikä on sitä parasta ja mikä ei ehkä niin hyvää. Mutta olutkulttuuri on kuulemma semmonen, mikä täällä niin kuin kukoistaa niin sanotusti. Ravintolat tässä ainakin aukio ympärillä on aika kalliita. Eilen kun kaupunkiin tultiin, niin syötiin tuossa itse asiassa juuri nyt tuolla takana olevassa Le Roy-nimisessä ravintolassa syötiin tämmönen snacksilautanen, missä oli juustoja ja suolakurkkua ja semmoista pientä muuta snacksia ja otettiin lasilliset valkoviiniä. Niin näitten kokonaishinnaksi tuli vähän yli 40 €, eli ihan semmonen aika kova turistihinta. Sitten kun kävelee tuonne vähän syrjemmälle, niin sillä samalla rahalla saa syödä jo sitten ihan niinku todella runsaan lounaan tai illallisen. Eli kannattaa mennä vähän syrjempään syömään, jos niinku haluaa sille rahalle niin vastinetta, ehkä enää. Mutta hei, tämmöistä höpinää tällä kertaa. Kiitos kun kattelit taas videoa ja palataan taas seuraavilla videoilla asiaan. Pistähän kanavaa tilaukseen, jos
tämmöiset höpinät kiinnostaa. Morjens!